Oisko vettä? Ok, hae sinä. No niin, nyt tarvitsisin vain auton. Miten minä sen haen? No niin, tiedän. Ehkä juoksisin tielle ja pysäyttäisin. Ei, vanha juttu. Bling! No niin, täällä taas. Oi ei, tarvitsen taas uuden näytön. Minä hommaan sinulle uuden näytön. Jos ryöstettäisiin pankki tai jotain muuta. Kuulostaako hyvältä? Ihan hyvältä. Minä menen nyt. Hei sinä, No, hommaa tuohon ovi. Onko selvä? okei. No niin, vaikka ei ole toista ovea, niin itse asiaan. Niin siitä pankista. Jos mennään takaovesta, niin. Haa, teidät on viretetty. Nyt minä ammun sinut. Ei, vaan minä sinut. Mennään takaovesta vaan. Takaovi on hyvä. Takaovi on hyvä. Takaovi on hyvä. Selvä, tavataan pankilla. Koska homma tulee. No niin, nyt mennään. Ottakaa kaikkea. Äkkiä kyytiin. Vaarallinen roisto. 23768 on karannut. Hän on ryöstänyt tämän pankin ja... Mitä? Kun ne inkytät, kun ne mainostaa mua! Onks väliin? No arvaa! Tuu tänne! Okidoki. Mitä täällä tapahtuu? Se ei älynyt mitä tarkoittaa, jos rosvoa mainostetaan telkkarissa. Jos me vaadittais kytiltä lunnait. Okei, sano muille. No niin, oliko asiaa? Rosvat vaativat meiltä lunnaita. Maksammeko vai ei? Ehkäpä. Selvä, mene sanomaan muille. Ok.